Aino, mitkä fiilikset näin jäitten jälkeen? No ihan hyvä, että oli mukava taas päästä jäälle. Okei, onko tää sun monessa maajoukkueleiri täällä Vierumäellä? Olisiko 5. Sä oot Rovaniemen tyttöjä ilmeisesti. Niin mites, ottaaks muut sut hyvin vastaan, vaikka sä oot Lapista kotosi? No joo, ihan hyvin on porukkaan päässyt mukaan. Okei, no mitkä sun on tulevaisuuden tavoitteet, vaikka missä sä näet itse 5 vuoden päästä? Toivottavasti jossain tasokkaassa porukassa. Okei, olisiko se mahdollisesti maajoukkue aikuisten tasolla? Toivottavasti.